Ota makaronia. Ota toinen pussi makaronia. Ota sipuli. Ota mausteita. Vielä tähän. Ota jauhenlihaa. Viipaloi sipuli pieniksi palasiksi. Laita kattiloihin vettä ja sitten laita levyt päälle. Noin. Hyvä. Laita sipuli kulhoon. Näin. Lisää mausteita sipulin sekaan. Juuri näin. Laitetaan vähän vielä. Ja vielä vähän. Laita vähän voita sipulin ja mausteiden sekaan. Noin. Kaara kulhon sisältö paistin pannulle. Sekoita. Noin. Laita vihanneksia pieneen kattilaan. Juurikin noin. Hyvä. Sekoita vähän lisää sipulia. Lisää jauhenliha. Hienoa. Hyvältä näyttää. Laita makaronit kiehuvaan veteen. Laitetaan vielä tämä toinen pussukka. Hyvä. Sekoitetaan hieman. Juuri noin. Sitten ei muuta kuin paistelemaan ja keittelemään. Hyvältä näyttää. Nyt voidaan lisätä jauhenlihaan hieman tomaattimurskaa, eli siis ketsuppia. Sekoitetaan. Noin. Nyt meillä on tomaattinen jauhenlihakastike. Kun makaronit ovat valmiita, kaada niistä vesi pois. Voit laittaa jauhenlihan makaronien päälle. Ja kun vihannekset ovat valmiita, voidaan niissäkin kaataa vesi pois. Hyvä. Ruokajuomaksi voit ottaa tätä. Ja näin tuli taas herkullinen ja ravitseva ateria.